No niin, nyt ollaan siirrytty tänne Vaajakosken kesäisiin maisemiin. Keli ei ole kuin morsian, tai tietysti morsiammiakin on moneen lähtöön, mutta jakso numero 10 paukautetaan täällä Kekäläisen Heikin valtakunnassa Vaajakoskella. Ja tänään meillä on aika kovan luokan vieras. Löytyy tältä keväältä maailmanmestaruutta, löytyy olympiakultaa. Ura on muutenkin pitkä ja melko menestyksekäs. Erittäin paljon tervetuloa, Harri Pesonen. Kiitos vaan kaikki herrasmiehet kutsusta. Saanko tästä aloittaa kuin vaajakoskelaisena, kun säkin oot nykyään vaajakoskelainen, niin mulla on pari tämmöistä ihan pikku noppi kysymystä tässä, niin Muurame vai Vaajakoski? Pahan pistit kyllä. Kyllä se Muurame vielä vie voiton, mutta kyllä se voi olla, että se muuttuu tässä, kun pääsee asettua kunnolla. Onko nyt semmoinen, että kiitos kuuntelusta, että tämä oli tässä mukava, että lähdetään. Mä en sano just, että ulos täältä näin, mutta minä lähden kotiin. Että Pup French vai Muurmanni? Tänään itse asiassa kävin siinä RL hakee yhden paketin ja mietin, että tuossa pupissa pitäisi päästä kyllä käymään. Haistelee vähän meininkin, että en ole Mannissakaan käynyt vuosikausia, mutta on siellä on kyllä käyty hyviä mytkeitä ollut. Ja sinne on vähän joskus muistaa, että pääs. Oli hyvä poke aikanaan, niin Halttunen vai mikä tämän kaverin nimi oli, niin sinne pääsi hyvin vähän alaikäisenäkin sisään ja muuta. Niin se oli. Minäkin olen käynyt siellä. Yksi oli saanut kaverin ajokortti, niin käytiin pyörähtämässä silloin ja en todellakaan ollut 18. Entäs miten, Muurame yritys vai Vaajakosken pelikaanit? Kyllä yritys vie voita. Kyllä huonoja vastauksia on. Huonoja vastauksia minun mielestä tähän kysymykseen. Voinko sanoa, että vääriä vastauksia? Pelikaani ei pärjännyt silloin, kun mä olin junnu, niin niillä oli aina vähän rupusakki. Sattuu kovasti, mutta ei mitään. Jatketaan tästä näin. Niin, no hei. Eteenpäin. Kerron nyt vähän tässä muutama viikko aikaa jo maailman mestaruudesta. Niin miten tuossa niin juhlahumu, onko se vasta niin noususuhdanteessa, jatkuuko edelleen vai alkaako jo olla kulta huuhdottuna niin sanotusti? Mitä sä oot puuhannut nyt mestaruuden jälkeen? Hyvä kysymys. Sitä on aika paljon kysytty tässä nyt kisojen jälkeen. Ja kyllä tässä nyt on ihan rokki loppunut niin sanotusti, että ei ole vedetty enää mitään ihan sikakaatoa tuossa, mutta kyllä siinä hyvin meni seuraavat päivät siinä Tampereen kaupungilla ja täytyy sanoa, että oli kyllä hauskat juhlat, että meillä oli hyvä joukkue jäällä, mutta myös ihan hyvä joukkue juhlimaa, että kyllä siinä kovaa suorittamista löytyi sieltä. Perimätiedon mukaan teidän hotellihuoneeseen olisi tullut siinä yhtenä aamuna vieras sieltä, joka oli esittäytynyt ymmärtääkseni resepsuunnissa nimellä Harri Pesonen. Joo. Meillä oli joukkueen ruokailu Tillikka-nimissä ravintolassa Tampereella. Ja sitten mä istuin siellä vähän pussi enemmän takaosassa ja painettiin Rosendaliin ja sinne sitten sviittiin ja meillä oli siellä joukkueen tilat koko turnauksen ajan niin sinne ja sauna päälle ja jatketaan juhlia. Ja, niin tosiaan katsoin, kun hyppäsin bussista, että jaa, velipoika Jussikin oli ilmestynyt siihen ja oliko niin nimään Jesse. Ja en tiedä, oliko siinä muita jätkiä, mutta ne oli tarttunut sitä mukaan ja Lehtisen Jere ja kumppanit ne hyväksyttiin, että sai tulla meidän kanssa juhlimaan ja ihan hauska. Hauska näky oli siinä. Legendaarinen Niinimäen Jessekin vielä. Joo. Viinurihan hänen lempinimi on, että mistä lie tulee. Niinpä. Kyllä. Ei tämä enää pelata. Eikö se ollut missä viimeistä vai taas vetää tuolla jossain nippoliigassa? Ja... Joo, mä en tiedä. Ei taida kyllä enää pelata. Kyllä mä veikkaan, että on siirtynyt ihan tuonne siviilipuolelle. Komeat juhlathan teille järjestettiin sitten Tampereella. Oli Hornettien ylilennosta lähtien kaikki mahdollisuudet. Minkälainen tilaisuus se oli noin niin kuin kiekkoilijan silmin, ehkä vähän väsyneenkin silmin jo siinä vaiheessa, niin siinä oli kymmeniä tuhansia ihmisiä kasassa ja humu aika korkealla. Joo, siis kyllähän toi nykyään jo menestystä on tullut, niin noita tapahtumia osataan järjestää vähän niin kuin nopeallakin aikataululla, mutta ei se noissa tietää noissa semmoinen energia noissa tilaisuuksissa, että siinä vaikka siinä vähän väsyttäisikin, niin kyllä siinä tunteet on sen verran pinnassa, että kun sä näet, että
kuinka moneen ihmiseen me ollaan niin pysty tekemään positiivista vaikutusta, niin kyllä se onhan aika unohtumattomia kokemuksia sillä, että ja sitten vielä siistiä on se, että kaikki artistit on niin, emme tiedä siis maksaako liitto niille jotain, vai kyllä mä luulen, että ne aika lailla haluukin tulla tonne, että varmaan ihan hyvää mainosta niillekin, mutta se on siistiä, että saadaan, niin kuin, saadaan yleensä toivoa artisteja ja muuta, ja että se tekee siitä, ja siihen jotkut hyvät höpöttäjät sinne juontamaan sitä, niin on nuo kyllä siistejä tapahtumia, kyllä ne, niin kuin, ei ne unohdu kyllä koskaan, kun sä sitä lavalta katot, ja se ihmismeri, ja kaikilla on lippuja ja muita, ja niin kyllä siinä on niin kuin, aika semmoinen absurdi olo välillä tulee, että onko tässä niin kuin, herätä mut jostain unesta, että onko tämä nyt, niin kuin, että kyllä me silleen suomalaiset on aika pöhköä kansaa me ollaan, että tuommoinen jääkiekkopeli saa meidät noin sekaisin, ja niin, onhan se siisti olla siinä puolella niin kuin viihdyttämässä. Ihan varmasti. Höpöttäjistä, kun otit puheeksi, niin nyt kun meillä on kanava tuonne maajoukkueeseen ja seuraa tuleviin tapahtumiin, niin ensi keväänhän tämä hyvin suurella todennäköisyydellä, kun katsotaan lähihistoriaa, niin juhlitaan taas. Niin täällä Vaajakoskella tällä hetkellä on 3 kaveria, jotka saattaisi kans tulla höpöttämään. Ja voit vihjata sinne järjestävälle taholle, että jos tarvii jotain juttumia. Ilman muuta täytyy mainita. Täällä olisi pari hostia valmiina. Kyllä. Niin aika kuolemattomia. Mä oon tykännyt näistä Twitter-kommenteista. 2019, minkä sä laitoit silloin, että onko kellään mitään sählyvuoroa Jyväskylässä. Se jäi elämään silloin, koska sen jälkeen tuli kutsu maajoukkueeseen ja sitten se 3-1 maali, niin mä repeisin ja nauriskelin sille myöhemmin sille. Ja nyt oli sitten tää kuuluisa onpa vaikeeta vai mitä siinä oli se. Se tuli 2 kultaa ja 1 hoppa laitettu siihen. Joo, se minunkin Twitterissäni. Nämä on mun mielestä todella kovia ollut. Varsinkin sählymailla nauruttiin älyttömästi tässä ja narrottaa edelleen. Joku oli kaivannut sen mitään esille tästä. Joo, siis itse asiassa se ei ollut sählyvuoro, vaan se oli korjaan, että se oli toi yleisesti höntsyvuoro kysyy, koska mulla oli silloin 2019, niin oli paha puujalka tuli playereissa Sveitsissä ja oli vähän kysymysmerkki, että pystynkö tulee leirille ollenkaan, kun Jalonen soitti. Ja se antoi sitten viikon mulle lisäaikaa siinä parallinen haavoja ja mä kävin Vaitisen timpalla sitä hoijattaa siinä fysiolla ja sitä leivottiin ja pikkuhiljaa alkoi aukea sitä vähän ja sitten mä, että nyt pitäisi päästä jäälle, että Jukka sanoi, että käy testaa, jos sä päässä jäälle missään. Mä, että kyllä mä varmaan, ja sitten mä pistin just Facebookiin ja Twitteriin, että onko mitään jäävuoroja ja mikähän se oli joku palokaa, mikähän porukka se oli. Siinä oli Nekkula, Tommi vai ketä siellä oli sitten, sanoi, että tuu tänne. Joku Palokan porukka se oli ja Oli kiekkovuoro. Niin. Se on varmaan ollut vanha kunnon pakki, niillähän ne höntsivuorot silloin pyörii. Niin, joku Palokan porukka se oli ja siellä kävin vetää se, ja sitten mä muistan automatkaa soitin sitten Jukalle. Kyllä se ihan hyvin tässä, tietysti tuo oli niinku, ei ollut ihan maajoukkueen tasoinen vuoro, mutta kyllä sillä nyt pystyi tunnin vetämään, että kyllä mä sinne leirille voin tulla. Ja sitten mä lähin ja kyllä se jälkeenpäin naurattanutkin jo, että ja se pieni niin, nousu sieltä höntsyjältä sitten MM-finaaliin. Siltäkö ei muut saanut soittoja sitten siltä vuorolta? Ilmeisesti ei Jukalla vaan ollut numeroita sitten. Että. Ei, Nekkulakaan ei kutsuttu sinne pakiksuttiin. Joo, ne on nykyään nämä salaiset numerot, niin ne on hankalia maajoukkueen valmentajallekin. Kyllä. Ei pysty poimimaan noita höntsypelaajia. Kyllä. No, päätäkö nyt kuitenkin sinne uran alkupäähän, kun nyt istut tässä, niin kerro, että mistä se kaikki lähti liikkeelle. Eli Jyppiin tulit silloin U16 joukkueeseen, jos katteli oikein, mutta aloititko Muuramessa pelaamaan kiekkoa vai mistä se lähti kääntymään? Muuramessahan ei ole koskaan ollut jääkiekkojoukku, että aina on joutunut pelaamaan, niin kuin, että mä oon ollut ihan ikijyppi, että Suomessa, jos ei nyt D-tiimiä lasketa eri, kuitenkin sama organisaatio oli, niin mutta tosiaan Muuramessa ei lätkäjengi ollut, että kaukalopalloa pelattiin, mutta Kelion Kankaa, Philadelphia oli mun eka jengi ja meillä oli kova porukka siinä. Kova porukka, 87, että mä olin vuotta vanhempien kanssa siinä ja se oli mun niinku eka joukkue. Ja, no eka tietysti ihan tähän perus, mikä tää nyt on siis kiekkokoulu tämmönen, miksi tää sanotaan siis. Kiekkokoulu on niin, se kiekkokoulu, joo.
Niin sinnehän sitä ekan kerran menty ja sitten sieltä, niin kun, että silloin kun perustetaan aikat joukkueet, niin hypännyt sitten mukaan. Ja. Mutta kyllä se intohimo varmaan sieltä isoveljestä on lähtenyt. Isoveli Jussi on 9 vuotta vanhempi ja sitten ihan niin pienestä kuin muista, niin aina on seurannut hänen kaikki, että totta kai tarkasti mitä sisarukset tekee ja muuta ja kaikkihan sitä matkitaan. Ja kyllä mä sitten vaan niin kuin rakastuin siihen peliin, että kyllä mä muistan, että kyllä sitä niin kuin ja en mä ole ikinä miettinyt mitään muuta kuin, että mä haluan lätkän pelaajaksi. Että ja varmaan aika moni muukin lapsi on sanonut niin, mutta ehkä mä olin sen verran tyhmä, että mä oikeasti niin kuin ajattelin, että se voi onnistua. Niin mutta sieltä se lähtenyt isoveljen jalanjäljissä ja sitten isä on ollut aktiivinen urheilumies, että on aina nuorista pitää hiihtänyt ja pelannut pesäpalloa ja kaikkea mahdollista, niin kai se semmoinen urheilujuttu on tullut sieltä ihan sillä lailla niin kuin suvussa sitten. Että, ja isä oli mun valmentajana toimi, meidän joukkojen coachina silloin nuorena ja sitä ennen valmenti isoveli, että isä on tietysti ollut vahvasti mukana näissä niin kuin, silloin, kun tätä taipaletta on aloitettu, että semmoinen on kyllä niin kuin siitä velkaa isäukolle, että hän on ollut kyllä aina semmoinen tuki ja turva mulle ja totta kai myös semmoinen oikeanlainen tsemppaaja ja oikeanlainen perseille potkija, että sieltä se on niin kuin se ilo saatu siihen peliin ja lajia kohtaan ja tosiaan Keljonkankalta se on startannut ja sitten jossain vaiheessa se siirtyi sitten, kun tuli niin kuin alueittain meni, oli niin kuin jengiä pitkin Jyväskylä ja sitten ne lyötiin, niin kuin tuli kaksi jengiä sitten sitä yhtä ikäluokkaa ja sitten alettiin pelaa tuossa niin kuin harkkahallissa ja muuta, että silloin se alkoi sitten vähän totisemmaksi menee, mutta sitä ennenhän se oli kuitenkin semmoista harrastamista ja niin kuin ulkojäällä pelattiin ja näin poispäin, että kyllä sieltä niin kuin jotain videomatskuukin on nähnyt, kun on kuvattu vanhalla sillä kamerasetillä, missä oli se, sit sait sen kasetin sinne VHS-loota ja pystyt laittamaan telkkaria analysoimaan sieltä. Jos satut tekemään kun maalin vaikka, niin pystyy katsoa sieltä tuuletukset ja muut. Vieläkö niitä VHS siellä tallossa? Kyllä mä luulen, että niitä vanhemmilta löytyy varmaan jostain, mutta mä muistan, meillä oli sellainen tyyli, että meillä oli niinku videokamera ihan vaan siis just, että joku vanhempi sitten kuvasi pelejä välillä ihan vaan siis varmaan, että jää jotain muistoja ja muuta, niin täytyypä kysyä porukolta, että ihan hauska nähdä. Mikäs sulla oli, oliko sulla muita lajeja, koska nykyään tässä näin alkaa mennä siihen suuntaan, että näillä on 7-vuotiaat lapset käyvätkin tuossa luistelulleirellä ja muissa, niin pelasit sä muita lajeja silloin junnuna? Kyllä sitä aika paljon siis, oikeastaan muita lajeja tosissaan, että jalkapalloa Muuramen yrityksessä ihan siis sieltä kansi ihan nuoresta lähti, että meillä oli paljon innokkaita poikia, ketä oli ja niin kuin, että oli hyvin saa joukkueet kasaan ja siinäkin oli sitten yhden kaveri isä, joka sitä koutsasi ja muuta, niin mutta sitten olisiko se ollut 12-13-vuotiaana tuli se, että tuli vähän niin kuin pakotettiin valitsee lajia ja mikä on vähän tympi kyllä silloin, että koska ei se nyt olisi ollut kesäreinä huono pelata futistakaan, että en mä varmaan yhtään sen huonommassa kunnossa olisi ollut tai muuta, mutta silloin jo tiedätkö, että nyt pitää lähteä loikkiin ja vetää tiedätkö, jotain pururataa ympäri tai rappusreenejä, että näilläkin käteen, niin kyllä mä muistan, että se ärsytti silloin, kun se oli kiva kuitenkin, että kesällä oli vähän omat jutut talvella sitten, tai syksy tuli, niin oli lätkää ja totta kai sitä siis on, kaikkea on lasketeltu ja Muuramessa kun oli pääs riihivuoreen ja muuta, niin sitä lasketeltiin aina kun pystyi, kun siellä oli paljon kumparekavereita sitten oli, tai semmoisia, ketkä oli kumparelaskusta innostuneita, niin siellä oli tuttuja jätkiä ja sitten on tietysti kesät notkuttu uimarannalla ja skeittiparkilla ja kyllä sitä niin kuin kaikkea mahdollista on niin kuin värkätty, että en ole. Ja sitten tietysti ihan peruspihapelejä ja kai sitä pesäpallojakin on yritetty, mutta sitten niitä innokkaita oli niin vähän, niin ei saatu ikinä mitään jengiä kasaan. Mutta et kaikkea sitä on touhuttu, että sieltä se varmaan yleistikin semmoinen urheilu, niin kuin urheiluinto ja muu, mutta kyllä se lätkä aina jostain syystä oli se ykkösjuttu sitten kuitenkin, mikä eniten niin kuin
ehkä siinä vain myös näki sen, että tässä on niin kuin mahdollisuuksia ja jotenkin sen näki, no nykyään jalkapallokin on eri, eri tota, sfääreissä, mitä se on joskus ollut silloin, kun itse ollut, että silloin Litti ja kumppanit pelasi ulkomailla ja se oli siinä tyyliin, mutta niin kuin nykyään vähän eri haippi tossa, mutta ei silloin niin kuin edes kukaan oikein haaveillut mistään jalkapalloammattilaisuudesta ainakaan meidän kylällä, että kyllä se niin kuin, ja itsellekin jostain sitä se jääkiekko vaan vei sydämme. Kyllä. Jääkö sieltä junnuvuosilta ketään semmoisia pelikavereita, ketä muistelet innolla tai ootko vielä tekemisissä? No kyllä tosta itse asiassa yllättävän paljon on just tota, näitä, kenen kanssa on silloin aloitellut Taipaletta, niin tota, on sitten erinäisten juttujen kautta törmännyt, että on jollain alalla töissä tai muuta, niin sitä kautta sitten on, niin kuin, ollaan törmätty. Ja tota, että aika paljonkin tässä vielä Keski-Suomen alueella jätkiä asuu ja muuta. Ja sitten tota, et on paljonkin, mutta ei nyt välttämättä niin paljon tekemissä olla, mutta tota, kyllä aina jutulle jäähän, kun törmätään jossain. Ja tota, on aina tuntuu, että jutut jatkuu siitä, mihin on joskus jäänyt. Et se on kyllä niistä, niin kuin, sillä on jonkunlainen side on jäänyt kuitenkin silloin nuorena, kun aika lailla se vapaa-aika niiden kanssa on vietetty, niin tota, on kiva nähdä aina ukkoja jossain, vaikka jos on Suomen poppifestareita tai jotain muuta kesähässäköitä tossa, niin siellä näkee aina väkisin jonkun ja pystyy jotain vanhoja tarinoita vähän verestelemään. Kyllä. Joo, Jypissä sä aloit U16 joukkueesta 2003-2004 kaudella. Meidän on pakko kysyä, kun meidän yhteinen ystävä Taneli Maasalo Luuti kanssa samassa jengissä silloin, niin tota, teillä oli aika pitkä ura ilmeisesti Tanelin kanssa siinä, tai pitkä pätkä, että missä pelasitte samassa jengissä. Joo, mä en muista, tota, se oli varmaan sitä, niin kuin silloin puhuttiin C ja B ja A-junnuista, ja tota, olisiko ne silloin C-ikäisenä tota, Keuruun päälliköt sieltä silloin Palolla oli, lähti Ilvekseen, ja Maasalo tuli sitten, että ne oli sellainen tuho-kaksikko siellä, ja tota, niin sitten Maasalo tuli meille sitten Jyppiin ja muuta, ja sieltä asti kyllä Danielle vaan terveisiä, että tota, kyllä monta vuotta pelattiin tota, no niin, samassa jengissä, ja niin, sieltä se varmaan sitten lähti vähän just näinä ikäluokkina, niin silloinhan se niinku muuttui ihan silleen tosikkomaisesti, mutta tota, se homma, että silloin se vähän niinku alkoi se kunnon kilpailu siinä pelipaikasta ja muuta, ja silloinhan se niin kuin, ne monen sitten harrastukset loppuukin, kun osalla ei ehkä kiinnosta ja osalla ei riitä enää, ja sitten on nämä niin kuin, tulee koulujutut ja muut, että mitkä alkaa niin kuin enemmän viemään sitten tota sitä, ja siellä se näkee sitten, kellä pojilla sitä intohimoa on ja haluaa mennä eteenpäin, että noina silloin teininä iän kynnyksillähän se alkaa se kova kisa, että nykyään mä luulen, että se alkaa jopa aikaisemminkin, mutta tota, silloin muistan, että se niinku alkoi menee siihen suuntaan, että ne vähän niinku tavoitteellisimmat enää oli jäljellä siellä. Aivan. No siitä ei kauan mennyt. 07-08 kattelin tuossa Elite Prospektia, että silloin on piirretty ekat piirrot liikajää. Hei, mun täytyy kysyä yksi kysymys. Joo, kysy tota, pitääkö tämä paikkansa, että tota, niin, oliko sulla vaikeuksia mahtua tuohon B-junnuihin? Kyllä, se pitää paikkaa. En muista, mä olin nuorempi B-junnu silloin. Ja tota, Tuomas Tuokkola oli head coach siinä. Ja tota, siinä oli sitten yksi siitä B-junnu ikäisiä oli A-ringissä mukana. Ja tota, meilläkin oli niinku iso ryhmä siinä ja muuta, paljon hyökkääjiä. Niin tota, yhden kesäreinin päätteeksi niin sitten Tuokkola ilmoitti, että nyt jos tuo yksi kaveri pudotetaan tuolta A-junnusta takaisin tähän niin oma-ikäisiin, niin tota, sitten se on semmoinen homma, että mahon joukkueeseen. Ja et kyllä sitä silloin, muistan vieläkin sen kotimatkaa, että hyppäsin isäukon kyytiin ja sanoin autossa, että tota, se voi olla isä sille, että tämä homma on tässä, että tota, et mun pelihommat loppuu siihen. No sitten isä vähän niin kuin, että mitä sä nyt höpötät. Ja mä et niin, että valmentaja sanoi, että jos sen mahut tuohon, tai voi olla, että en mahu tuohon jengiin, ja tota, siihen aikaan diskoksen touhu oli semmoista, että tota, ei sinne, niin kuin, en mä nähnyt itteeni siellä, kun se oli aika puuhastelua sit verrattuna siihen, mitä se oli niin kuin Jypin puolella, että tota, se oli oikeasti sillä, että se niin kuin
siellä jätkät vaan kävi hallilla, kun se oli niinku hauskaa, mutta ei siellä kukaan niinku tavallaan, enemmän se oli semmoista hallin takana röökillä käymistä ja muuta, niin se, mä silloin, siitä mä niinku isäukolle sanoin, että tota, et en mä tohon lähde, että sit se loppuu, just. Että tätä pelataan niinku tosissaan tai sitten ei niinku ollenkaan, että en mä, sit mä rupean keskittyä johonkin muuhun. Ja, mutta jostain syystä, tota, vaikka tämä kaveri pudotettiin silloin ajunnusta takaisin siihen meidän ryhmään ja meitä oli varmaan siinä joku 17 hyökkääjä vai 16 hyökkääjä. Että mä olin niin kuin se viimeinen, joka siihen otettiin. Että ehkä se sitten Tuokkola ajatteli, että ei se raskin mua siitä pudottaa, mutta tota, että niin lähellä se oli periaatteessa, että silloin mä olisin luultavasti lyönyt hokkarit naulaa. Että, niin kuin tämmöisestä tavoitteellisesta toiminnasta, että kyllä se sillä oli lähellä, että ei jäänyt siihen, mutta onneksi sitten kuitenkin jollain ilvellä pääsi, mutta eihän me sillä kaudella pelaamaan päässyt kauheasti, että aika niin kuin vähillä minuuteilla sitä oltiin, mutta roikuttiin siinä mukana ja yritettiin treenata ja tota, ja mutta onneksi meni näin. No niin, mutta sittenhän tämä jatkui sillä tavalla tämä saaka siitä eteenpäin, että eihän tästä nyt hirveän montaa vuotta tullut, niin sitten tuli se ASM:ssä All-Star-kenttä ja voidit sä pistepörssin ja syöttöpörssin vai miten se meni. Että eihän tästä nyt tarvitse mennä kuin 3 vuotta eteenpäin. Niin, kyllähän siinä itsellä tapahtui iso kyllä semmoinen kehitysaskel niin kuin, ja silloin sitä itsekin huomasi, että tässä on oikeasti mahkuja, niin kuin, tai ajattelin näin omassa päässä, että tässä on niin kuin mahkuja ehkä päästäkin tuohon liigaympyröihin ja muuta, että silloin se alkoi vähän kirkastua niin kuin omassa mielessä, että hetkone, että mähän niin kuin toi jätkä, joka tuossa oli, niin 2 vuotta sitten mä olin vielä paljon surkeampi kuin se, ja nyt mä pesen sen tuossa reeneissä niin kuin ihan tota, no, niin monissakin jutuissa, niin tota, siellä sitä rupesi huomaa, että mutta mä olin aina semmoinen, että mulla vähän murrosikä tuli myöhemmin, niin tota, kun mä muistan, että mä siinäkin annoin vähän jeesiä muille, että tota, mulla ei ihan tota, voimatasot ja raamit ollut vielä siinä mitassa, kun jollain oli jo vähän paran tynkää siellä, niin mä olin ihan poikainen vielä, että tota, et siinä me vähän sillä late bloomeri niin kuin fyysisessä kehityksessä, niin tota, mutta sitten kun sitä alkoi voimaa tarttua vähän ja muuta, niin sitten sitä alkoi huomaa, että tässä pärjää paremmin ja paremmin, niin tota, mutta joo, muutama vuosi siitä eteenpäin, niin sitten A-junnussa tuli se huippukausi siinä ja tota, ja hyvä, meillä oli muutenkin hyvä jengi siinä, että pronssia voitettiin sillä kaudella ja pelkillä A-junnun pelejä pääsi silloin U20 kisoihin, että se oli ensimmäistä kertaa, kun mä olin maajoukkuessa ikinä, että en ollut junnu maajoukkuessa ollut aikaisemmin, niin tota, sehän oli silloin itselle tosi iso juttu, että Rautakorpi oli itse asiassa silloin coachina, että tota, se jostain syystä tykkäsi meikällä ja sitten otti siihen mukaan ja sain vielä ihan hyvin pelatakin siinä turnauksessa, että se oli kyllä upea niin kuin kokemus, että silloin sitä niin kuin viimeistä ajattelin, että kyllä mä tähän niin kuin laitan kaikki likoon tähän hommaan, että tota, nyt mä pääsin vähän näkemään huippujen toimintaa ja muuta, ja silloin sitä tosissaan miettii, että haluaa tavoitella tuo liigapaikka. Kyllä. Se, tota, sitten se oli se nippu, mikä siellä A-junnuissa oli, niin sä olit silleen, sä nakuttelit siihen ihan ok pisteet, mutta etän siellä kärkipäässä siinä teidän joukkojen sisässä pistepörssissä ollut. Mutta niin hirveän moni niistä jätkistä itse asiassa, jotka siellä kärkipäässä tällä hetkellä on, niin taisi siinä Vade olla vähän ylempänä, niin, mutta ei siellä hirveän moni tajaa pelata enää niistä. Niin, se on mielenkiintoista, miten se sitten kiertää ja muuta. Niin, että tota, sen takia sitä niin kuin sen takia tuo junnulätkä ja junnurheilu muutenkin on niin pirun vaikeaa, että totta kai sä tuommoiset McDavidit pystyt pongaamaan tuosta kuka vaan. Scoutti, niin sä pongaat tommoset talentit, mutta tota, mut kun me kaikki kehitytään niin eri tavalla ja eri tahtiin ja tota, sit kun tuossa on vielä se henkinenkin puoli, vaikka olisi kuinka hyvä pelaaja, mutta sitten joku vaan mynnähtää niin kuin täällä täysin, että ei kestä kupoli niin kuin tiettyjä asioita ja muuta, niin on se niin kuin äärimmäisen vaikea ennustaa, kenestä tulee ja mitäkin ja mille tasolle voi yltää ja muuta, että sen takia vähän niin kuin malttia kaikille valmentajille ja vanhemmille varsinkin, niin tota, siihen, että vaikka se naapurin poika olisi jossain vaiheessa vähän parempi kuin oma poika niin se ei, tai tyttö, niin tota, ei kannata huolestua, että kaikki kehittyy oma tahti. Niin, vuoden päästä tilanne voi olla vähän niin, toinen. Juuri näin. Ja mulla on vielä pakko siitä tuossa, että oliko se siinä vaiheessa, kun sä hokasit se, että mikä se sun oma pelityyli on?
Oletko sä miettinyt sitä siihen asti, että oot sä, kun monihan tuossa junnu-urheilussa just miettii, mäkin mietin sitten koskaan, musta nyt ei mitään tullut siinä lajissa, mutta se, että haluanko mä olla se kärkisviku, mutta hyvin aikaisin mä tajusin se, että jonkun täytyy seisoa maalieessa. Että tota niin, miten tää, oliko sä sulle ne ajunnut vuodet siinä sitten, että sä hokasit, että sä oot kahden suunnan hyökkäjä ja... No kyllä se sanotaan, että se, kyllä mä olin aika puhtaasti hyökkäysorientoitunut niin kuin ihan nuorisovuodet, että tota, kyllä se sitten meni sinne ihan liigaporteille ja liigahommiin sitten niin kuin Duffa-alaisuudessa ja tietysti Jusun kanssa paljon ne, mitä aina sitten D-tiimin puolella oli, niin tota, kyllä se sieltä lähti sitten, sitä alettiin niin kuin vasta, että en mä ennen sitä ollut niin kuin miettinytkään puolustuspeliä niin kuin pätkääkään ennen peliä tai muuta, että ja sitten tota, no A-junus tietysti paana se Paananen tota, vanha tota, kapteeni Jyppi Kapu, niin tota, hänen totta kai yritti mulle vähän terottaa sitä, että jos sä meinaat tonne päästä, niin sun pitää näihin ja näihin asioihin tota, kiinnittää huomiota. Ja Patu aina sanoi sitä, että jos sä meinaat tuohon kopin toiselle puolelle päästä, niin tota, ne vaatii näitä asioita, mutta sitä ei ihan silloin vielä niin kuin ymmärtänyt, mutta sitten se pikkuhiljaa tauttiin päähän. Ja tosiaan, kun Jypissä oli siihen aikaan niin pirun kova jengi tota, niin siinä oli kärkikentteihin tosi vaikea murtautua, että tota, se oli sen verran kallispalkkaista jätkää eessä, että ei siinä niinku vaan ollut tilaa, niin tota, pakko se oli niinku alkaa sitäkin työstää ja tota, et kuitenkin se ilman kiekkoa pelaamisen opettelu on aika paljon helpompaa sitten kuin se kiekon kanssa pelaaminen, että tota, et ehkä se meni paremmin näinpä, että sitä vähän sit myöhemmällä iä opeteltiin sitä puolustuspeliäkin. Joo. No tossa sanoit, että oli aika kova nippu ja vaikea murtautua, mutta niin sinne kävi, että Jyppiin pääsit pelaamaan suhteellisen nopeastikin silloin 07-08. Minkälainen fiilis se oli tai oliko siinä jotain semmoista erityistä, että vauhti vau, tuottipa tulosta? No se kyllä, sitä pikkupoista asti istu katsomassa, milloin välillä siellä ihan silloin oli vielä niitä seisomakatsomoja sillä ylärivillä ja sitten välillä pääsin isäukko firman paikoille. Niillä oli 3 vai 2 kausaria, niin mä aina sitten välillä pääsin niiden paikoille, jos niillä ei ollut vieraita pelissä tai muuta. Niin tota, kyllä sitä aina katsottiin ihan sieltä Mikke Nylanderista lähtien. On siellä notkuttu hallilla ja katsottu ja ihmetelty ja haaveltu. Että tota, kyllä mäkin halusin joskus pelata niin kuin täyden hippoksen eessä, että tota, et olihan se totta kai niinku upea hetki, että olisiko se HPK:ta vastaan ollut mun eka kotipeli ja eka peli taas olla sitten Turussa kaiken kaikkiaan, mutta tota, kyllä ne on jäänyt mieleen sillä lailla, että kyllä ne on semmosia niinku unelmien täyttömyksiä ollut, kun sitä pienestä asti haaveillut, että pääsisi niinku isomman yleisön eteen pelaamaan. No joo, ihan varmasti. Ei mennyt kauaa. Ajoitus oli aika täydellinen. Seuraavalla kaudella oli sitten jo kannu suorilla käsillä. Minkälainen kausi se oli noin niin kuin yleisesti tämmöisenä? Miten muistat sen nyt niin kuin jälkikäteen sen kauden? No olihan se tosi mieleenpainuva kausi. Muistan, että se oli käytännössä ensimmäinen tämmöinen ammattilaisvuosi. Että silloin se oli mun eka tämmöinen virallinen soppari ja tota, silloin sitä alkoi saamaan niin kuin ihan kunnon. Silleen kunnon kuukausipalkka, että sillä pystyy elämään ja maksaa laskut ja muuta. Ja kyllä sitä niin kuin into oli täynnä. Ja tota, silloin tämä D-tiimi viritys tuli siihen samoihin aikoihin, että sitten tuli tämä farmihomma siihen kylkeen. Ja tota, jälkeenpäin mietittyä, niin se oli kyllä omalle kohdalle ihan lottovoitto siinä mielessä, että just niin kuin käytiin läpi, niin rosteri oli aika kova tuossa Edarin puolella, niin tota, välillä sitä käytiin sitten Kiinanin koulusta hakemaan vähän tota vauhtia hallin tota, tai käytävän toiselta puolelta, että mutta sekin oli siistiä, kun sitten se oli täynnä tuttuja jätkiä, että siellä oli vanhempia näitä Virpio Joneja ja Laukkasen Tuomoa ja TP Heikkistä ja kumppaneita ja paljon muitakin sitten oli niin kuin Jypin sopimuspelaajia siinä ja muuta, niin siinä oli aina rento mennä kuitenkin sellaiset tuttuja jätkiä ja muuta, ja sitten tiesi, että siellä pääsee aina pelaamaan paljon ja juu. Muuta, niin tota, itse asiassa olisiko se eka kausi silloin pelasin D-teamissa, niin se oli varmaan 10 peliä, 10 pörsää siihen, että se oli niin kuin aina kävi siellä nakkaan maalin pari ja sitten
niin kuin Duffa kutsui takaisin ja muuta, mutta tota, oli se niin kuin värikäs kausi sitten, kun pääsi heti niin kuin playereita maistaa myös liigatasolla, niin oli se aika unohtumaton kokemus, että silloin sitä muistan, kun miettii, että tämmöistäkö tämä ammahoki-elämä on, että tota, eka kausi ja pytty käsille. Ja tota, et olihan se sillä aika semmoinen, niin kuin sanoit, niin oikea ajoitus, mutta silloin se sillä tavalla onnekas, että ajautui tohon aikaan siihen, vaikka se olikin haastavaa niin kuin oma henkilökohtaisesti välillä, mutta sitten taas se, että pääsi niin kuin opettelemaan se, mitä, että jos oikeasti halutaan pärjätä niin kuin liigatasolla, niin mitä se vaatii, ja näet siinä niin kuin ammattimiehiä ympärillä, ketkä on jo takonut muutama pelin siinä, niin tota, siinä sai hyvin imeä oppi. Ihan varmasti. Minkälainen kenttä sulla oli silloin tota, siinä mestaruusvuonna? Tota, kenen kanssa pelasit siinä? Runkosarjassa mä taisin aika pitkälle pelata tota, neloskenttää, ja se vaihteli siinä aika paljon. En edes muista, ketä kaikki siinä on ollut, mutta vaihteli aika. Lahti Sipiläinen. Ei ollut, en hirveästi niiden kanssa pelannut. Sitten siinä oli erikseen tämä karhukoplakenttä, oli aika aikaisin jo lyöty. Siinä oli sitten, olisiko siinä ollut Sipiläinen, Riska ja sitten välillä joku Jääskeläinen ja välillä just tämä. Tuo Vänne. Sitten, niin, ja et siinä aika paljon. Mutta sitten playoffeissa sitten tota, me oltiin niin kuin kolmoskenttä, oli Tuppurainen ja toisessa lajassa, ja sitten Hakkaraisen Mikko oli sentteri. Että se oli sitten meidän playeriketju, ja siinä syntyi ihan hyväkin kemia siinä niin kuin meillä tavallaan. Että oltiin kyllä, onnistuttiin playoffeissa ihan hyvin siinä omassa roolissa. Kyllä. Eikö Hakkarainen ole nykyään, sehän on se Jukurit, eikö se ole toimitusjohtaja? Joo, joku pielystakki se siellä on nykyään, joo, että tota, mut, joo, siitä itse asiassa Mikko on näinkin tuossa liigakaalassa viikonloppuna. Kyllä. Niin ei sinne kauan nokkatuissu ennen seuraavaa mestaruutta, se oli pari kautta jälkeen taas kannu käsivarsilla. Pystyykö näitä joukkoita vertaamaan toistaan? Miten, oliko siinä erottavaa tekijä? Jatkoitteko samaa reseptiä, mikä toimii jo silloin aiemminkin vai? Niin. Siis tota, tosi vaikea noita joukkoja on sillä tavalla verrata, mutta kyllähän se runko oli aika niinku sama. Joo. Vähän niin kuin periaatteessa voi näihin MM-menestysjoukkueisiin kanssa ja mitä on ollut, niin kyllähän se vähän sama on niin kuin Jypissä oli silloin 09-12, että pitkälti se sama runko siellä oli, se ydinryhmä ja sitten siihen niin kuin mausteita vähän sieltä täältä ja näin poispäin, mutta tota, tosi vaikeinta silleen verrata, mutta kyllähän siellä se sama mentaliteetti oli, että kova vaatimustaso ja niin kuin toisia kohtaan ja sitten totta kai valmennukselta myös niin kuin pelaajia kohtaan, mutta sitten pääsi myös eri rooleissa maistaa sitä, että ekana vuonna niin se oli eka mestaruus niin vähän pienemmässä roolissa ja vähän erilainen rooli ja sitten toinen mestaruus niin pääsi olemaan siinä sitten ykköskori jätkänä niin kuin, ja rinnalla niin kuin, sitten niin kuin, varmaan Tuppurainenkin veti silloin niin aika uran parhaimpia kausia samoin Perriin, että tota, jätkät oli aika primeissa siinä, niin siinä oli aika kiva poikien kanssa raadella menemään, että se oli kyllä sitten silleen vaikea verrata, että ne oli niin erilaisia henkilökohtaisestikin, mutta olihan ne molemmat aika upeita ja unohtumattomia, että sitä välillä vaan unohtaa aina sitten, kun täälläkin on nyt aika, siihen 10 vuottahan sitä on, niin on, että tota, äkkiä se kuiva jaksokin vaan sitten tulee, että sen takia näistä menestyksistä pitäisi osata nauttia, koska ne niinku nähdään, niin se on vitsin vaikeeta se on vaan voittaa, kun siellä on monta muutakin toistakymmentä joukkuetta, jotka yrittää sitä samaa, niin tota, toivottavasti vielä nähtäisi täälläkin seudulla se. Oletko laittanut päivän jo lukkoon, että milloin tulet voittamaan tänne takaisin? No ei ole lukkoon laitettu, mutta kyllä me tota, Vadun kanssa tuossa kisossa vähän Valtaisen kanssa käytiin läpi, että kyllä meidän pitäisi kerätä joku tota, hyvä ryhmä tänne jollain aika jänteellä, että kerätä tuosta, ketä täällä on kotosia ja muuta, että löytäisi kunnon ryhmä kasaan. Ja tota, et kyllä sitä niin kuin on sillä tavalla miettinyt, että olisi täällä Nasta joskus vielä pelaa, mutta tota, toistaiseksi vielä tota, nautitaan vielä siitä, että on mahdollisuus pelata ulkomailla ja tota, et vielä kun sinne huolitaan, niin tota,
yritetään nauttia siitä. Totta kai, ja tämä edellinen lause, niin mä luulen, että aika moni meidän kuulijoista ja jyppfaneista ottaa tuon Patasen kanssa suunnitelman, niin kohtuu ilolla vastaan. Nyt alkaa sopeen vaan peukkuja, jälkeen, niin pidetään vaan peukkuja, että tämä vielä toteutuu. Keskustelupalasta siellä alkaa saada pyöriä. Huut lähtee liikkeelle, niin samaa tietysti. Mutta niin, se vähän riippuu, että ainahan se vähän. Se tässä hommassa vaan oppinut, että ei oikein kauheasti pysty suunnittelemaan, että vaikka on sopimuksiakin, niin silti ne, siellä saattaa tulla jotain muutoksia ja tämmöisiä, että sen tässä ura-aikana oppinut, että mennään vähän niin kuin kausi kerrallaan ja vähän sillä tavalla yrittää elää siinä kliseesti siinä hetkessä, että kun ei niin kuin, sitä ikinä tiedä, mitä tulee loukkia tai ei vaan peli kulee ja saat fudut ja mitä vaan, että tai elämässä muuten tapahtuu jotain radikaalia, niin yritän olla liian pitkälle niin kuin miettimättä, että ainahan sitä haaveita voi olla ja unelmia, mutta kyllä tässä aina sen hetkistä sopimusta kunnioitetaan ja mennään sen mukaan ja mietitään sitten aina tulevia, mutta onhan aika klassinen kysymys, että varmaan siitä lähtee, kun on Jyväskylästä lähtenyt maailmalle, niin kyllä sitä terassilla on saanut tuohon kysymykseen vastata ja vieläkään ei ole tietoa, että milloin palaa, mutta toivottavasti joskus. Miten sitten, jos sä meittaat, sä oot ollut aika monessa mestaruusjoukkueessa, ja ekassa oli silloin, jos meitä SM-joukkueen SM-mestaruuksia, tai Suomen mestaruuksia, niin oli Duffa, seuraavassa oli silloin 2000, eikö se Jykä? Aho Jykä, ja sitten nyt on ei ollut Suomen kansallisikoni Jukka Jalonen tässä näin. Kuningasleijona. Niin, miten sä vertaisit, tämä on kyllä aika vaikea kysymys varmaan, mutta miten sä vertaisit tätä nippua? Sulla on ollut kolme erilaista valmentajaa, Duffa oma lukunsa, Jykä oma lukunsa ja Jalonen. Niin onko näillä joku yhdistävä tekijä vai onko nämä kaikki johtanut siihen samaan lopputulokseen eri tavalla vai mikä se juttu on siinä? No on aika eri tavalla, että kyllä kaikki nuo, ketä sä luettelit, niin on sillä tavalla niin kuin erilaisia. Totta kai kaikki on omia niin kuin persoonia niin hyvällä kuin huonollakin. Mutta kyllä mä sanoisin, että tietysti Jyrki oli pitkään niin kuin Duffan taas sitten apurina eri paikoissa, eri joukkueissa, niin varmaan sieltä hän on kuitenkin sitä filosofiaa ja muuta niin ostanut tietyllä tavalla siitä ristojutuistakin ja varmaan sitten toi sitä niin kuin meille ja on vienyt sitten omalla valmentajauralla eteenpäin, mutta sitten taas kuitenkin erilaisena ihmisenä, niin niitäkin on sillä tavalla vaikea verrata keskenään. Ja sitten Jukka, sitäkin on vaikea, koska se on niin kuin maajoukkuetoimintaa, missä mä oon Jukan kanssa ollut, mä ikinä seurajoukkuessa ollut. Se on kuitenkin erilaista se valmentajan työ noissa turnauksissa ja leirityksissä ja muissa, että sitten kun se on se tavallaan se NS-päivätyö, niin se valmennusfilosofiakin on vähän erilainen ja se on vähän niin kuin pitempi se polku, että ne on tuommoisia pieniä pätkiä, mitä valmennetaan, ja se on vähän se erilaista se toiminta, ja totta kai kun lyhyää niin kuin joukkueellinen tavallaan niin kuin vähintään niin kuin SM- tai Euro-sarjojen parhaita pelaajia yhteen koppiin, niin siihen niin kuin sen valmentajan hommakin vähän helpottuu siinä, koska se joukkue on yleensä aika laadukas ja muuta, niin siellä ehkä tiettyyn asioihin tarvii vähemmän puuttua ja niin kuin pitää huolta jostain tietystä asioista, että niin kuin vaikea, niin, on niitä vaikea verrata, mutta kyllähän noissa kaikissa, ketä mainitsit, niin niillä on joku semmoinen positiivinen aura ollut kuitenkin tuohon voittamiseen, että ja tietysti Jukka varmaan etunenässä, koska on niin kuin noita maajoukkueen ympyröitä sitten dominoinut aika urakalla tässä hänen valmennusuran aikana. Kyllä. Kyllä. No mitä sitten? Lähdettiin Suomesta vielä niin kuin isommalle kirkolle, Pohjois-Amerikkaan. Siellä ei ehkä se NHL, pääsit pelaamaan NHL:ssä, mutta kuitenkin vaan muutaman matsin verran. Minkälaisia ajatuksia siitä jäi, tai mistä se jäi ikään kuin kiinni, ettei siellä enempää tullut pelejä sitten NHL:n puolella? Joo, se oli siinä kesän tienoilla niin agentti soitti tämän 12 mestaruuskauden jälkeen ja sanoi, että nyt olisi Pohjois-Amerikasta kiinnostusta, että mitä sanot, että olisiko halukas lähtemään. Ja
mua ei koskaan varattu NHL:ään, niin totta kai se oli niinku, ajattelin silloin, että no, ei tätä voi jättää katsomatta, tätä korttia, että jos tulee mahdollisuus lähteä, niin ehdottomasti niinku, haluan kokeilla siipiä siellä ja lähteä katsoa se niinku, homma, että silloin sitä miettii, että niinku, no ihan silleen raakasti, että kyllä mä nyt Suomeen sitten pääsen varmasti takaisin joskus, että jos mä nyt lähden, että en mä nyt varmaan jää ilman työpaikkaa sitten. Vaikka hommat ei siellä meniskään, että sillä tavalla avoimielisenä lähti ja tavallaan olihan se iso kokemus kaiken puolin, että aina asunut tässä Keski-Suomessa ja aina ollut se verkosto siinä, ystävät ja perhe ja muu, niin kuin kaikki ollut tässä lähellä ja tavallaan semmoinen vähän tuttu ja turvallinen, että ei ole tarvinnut mennä niin kuin silleen vieraisiin paikkoihin ja olihan se niin kuin iso muutos niin kuin ihan koko elämisen kannalta, että sä operoit toisella kielellä ja hoidat asioita itse vieraassa maassa ja yrität sopeutua siihen uuteen kulttuuriin, niin oli kyllä siistiä, että lähi en ole kyllä katunut sitä päivääkään, että se oli mielenkiintoista aikaa siinä vielä ekalla kaudella oli lockoutti, niin silloin AHL oli aika pirun kova sarja, silloin tuli kaikki nämä, kello oli entry level dealit ja jos olit vaikka vetänyt edellisellä kaudella NHL playoffin finaaleissa, niin sut lähetettiin alas, kun sulla oli tuo ruuki diili, niin ne lähetti kaikki semmoiset pelaajat sinne, että se oli tosi kova taso ja muuta, niin kyllä siinä heti pääsi niin kuin näkemään, että mitä hemmetin kovaa se kilpailu siellä on ja paljon sitä pelaajamassaa, niin kuin ei sitä tajunnutkaan ennen kuin sinne meni, että kuinka paljon siellä niitä yrittäjiä on, että sinnekin liikaa on haudattu niin kuin hemmetin kovia pelimiehiä, että ennen kuin sitten näet niitä, niin sitten sä mietit, että toi jätkä niin kuin menisi liikaa, niin se niin kuin dominoisi siellä, että se olisi niin kuin tyyli parhaita ulkolaispelaajia, jos se menisi sinne, mutta ei ne monet sitten halua välttis koskaan lähteä edes niin kuin Eurooppaan, että sitten ne mieluummin vetää sitten farmia tai muuta, mutta sitten joo, ekalla kaudella pääsin ne neljä matsia pelaamaan ja muuta. Et siellä oli vähän sama tilanne periaatteessa kuin Jyväskylässä silloin aikana, että oli tosi kokenut joukku, että Lamorilla oli niinku aika semmoisen veteraaniporukan sinne kasannut, että siellä ei kans niitä paikkoja niinku kauheasti ollut ja muuta. Ja et sillain hyvät fiilikset jäi siitä ekasta kaudesta, että pääsin ne muutamat pelit haistelemaan ja maistelemaan vähän NHL-touhuja ja sitten kesällä mietittiin, että tehdäänkö jatkoa ja muuta, ja sitten siinä tuli Venäjän hommat. Sitten, että kohdallista tuli iso tarjous siinä, ihan järjetön määrä rahaa, ja silloin sitä niin kuin miettii, että mitä tässä nyt tehdään ja muuta. Ja sitten se Lamorilla sai kuitenkin houkuteltu, että jää vielä tänne, niin kuin, että tee meidän kanssa vuosi diiliin. No sitten mä päätin silloin, että kyllä mä mieluummin taistelen sitä NHL-paikasta ja muuta. Sitten siinä kävi vähän kylmät, että Kovaltsukki päätti jättää silloin tulematta takaisin, vaikka sillä oli pitkä sopimus Devissiin ihan jätti dillä, niin hän päätti jäädä Skaahan, niin sieltä aukesi sitten tilaa palkkakatosta ja sen tilalle hommattiin 3 hyökkääjää ja 1 suunta silloin sitten. Just. Yritettiin niin kuin paikata määrällä laatua ja ei se ihan onnistunut ja samalla se vei vähän niin kuin sitten meidän sieltä farmista halukkaiden niin kuin, mahdollisuudet oikeastaan edetä siinä, että sitten kun siihen tuli 2-3 miljoonaa jätkiä niin kuin eteen, niin kyllähän sä tiedät, miten se menee siinä vaiheessa, että ei siinä niin kuin kaksisuuntaisella paljon torpalta niitä kumoa, että silleen kävi niin kuin huono tsekä siinä silloin ajoituksen kanssa, että paikat niin sanotusti täyttyi vähän, että kyllä se niin kuin, mutta ei se on kova maailma ja sen takia sitä nostaakin hattuun niille, ketkä siellä on pystynyt uran tekemään ja saamaan sen paikan sieltä ja muuta. Että mutta ei jäänyt kyllä sillä lailla kuitenkaan mitään hampaankoloa, että se oli niin kuin sanoin, että varamattomana pelaajan sen lähi ja muuta, niin totta kai se ketutti silloin, mutta sitten jälkeenpäin vaan mietittynä niin kuin, kyllä sitä jäi niin kuin kokemuksena ihan huikeasti niin kuin hyvää matskua itselle ja siitä oli hyvä niin kuin lähteä rakentamaan ja kyllä sieltä paljon oppia ja kehitystä sai niin kuin ihmisenä ja pelaajana.
näin tälle jälkiviisan, niin aika hyvinhän sinne kävi senkin jälkeen. Niin, no sitten niin kuin uskon siihen, että aina sitten joku muu ovi aukeaa sitten, jos joku chanssi menee, että silleen sitä on niin kuin yrittänyt aina tsempata itseensä niin kuin eteenpäin, että jos jotain vastoinkäymisiä on, että sitten jotain muuta yritetään keksiä tilalla. Just näin. Pakko kysyä seuraa, tuliko sulla vielä jälkeenpäin mahdollisuuksia lähteä uudestaan kokeilemaan? Tarjoltiinko vielä? Ei ole virallisesti mitään tarjouksia tullut, että kai se vähän sitten 30 jälkeen niin kuin se on entistä vaikeampaa niin kuin kyllä päästä sinne, että kyllä nykypäivänä katsotaan vähän joka puolella sillä, että se on niin kuin vähän semmoinen musta vaate, että sitten kun aletaan mennä sen 30 päälle, niin kyllä se aina on silleen, että alkaa olemaan vähän kääpä toi äijä, että ei uskalla sainata sitä ja muuta, että sen takia taas sitten ehkä, niin, no Olkinuore nyt teki Detroitiin diiliin ja hän on 32, niin mutta sitten maalivahit on tietysti aina vähän taas oma lukunsa verrattuna kenttäpelaajiin, mutta siinä niin kuin kyllä ne on harvassa on, ketkä tuossa iässä pääsee, mutta hieno juttu Jusalle, että pääsee kokeilemaan siipiä siellä. Joo, kyllä se oli yksi kevään hienoimpia sainausuutisia, mitä nyt toissapäivänä, kun se tuli, että sinne se lähtee, Rock City. Niin, ei ole tullut nyt mitään uutta ihmeellistä, että sä nyt jatkat kuitenkin tuossa veissä, täytyy sen verran hypätä, että tässä on vielä vähän eteenpäin tässä, mutta niin onko tullut mitään ihmetarjouksia nyt sitten mistään muualta? Niin kuin? No ei ole tullut kyllä mitään, että nyt toi vuosi on tosiaan Langnaan kanssa vielä diiliä Sveitsissä ja et ei ole tullut mitään kosiskeluja mihinkään, että mutta ihan hyvä näin toisaalta, että tämä markkinatilanne on pelaaja rintamalla aika mielenkiintoinen tällä hetkellä, että siellä on aika paljonkin pelaajia tyrkyllä vähän joka paikkaa, niin jotenkin ollut aika levollisin mielin tässä kevään, kun ei ole tarvinnut noita sopimushommia miettiä, että vaikka nyt usko, että ilman työpaikkaa jäisi, mutta on se kuitenkin aina oma settinsä tuohon, ja sitten kun vielä pelaamassa KHL:stä vapautui, niin kyllä tuo niinku pelaajarintamaa aika kiepautuksen heitti tuossa, niinku, että mitä kaikkia jätkiä siellä on vapaana. Eikö siellä ole kuusi, se oli tällä hetkellä Sveitsissä, nostitko sitä määrä, että kuusko sillä saa olla ulkkaria nyt? Joo, se oli ennen neljä ja tälle kaudelle muuttuu, että se on kaksi lisää ja sekin on tulee muuttaa Sveitsin sarjaa taas sitten. Ihan varmasti. Sitten ihan kyllähän se niinku varmasti tulee nostaa tasonsa sarja siitä ja mielenkiintoista nähdä ensi kaudella. Ihan taatusti ja tuossa jokunen vuosi taaksepäin pari peliä Sveitsissä kävin katsomassa ja oli jo silloin hyvin vauhdikasta ja viihdyttävää kiekkoa ja ei varmasti ainakaan heikkene kyllä taso. Ja sitten sä lähit siitä tuonne nopea stintti tuonne Venäjälle ja sen jälkeen tänne Sveitsiin sitten. Eikö se Losanne oli eka? Joo, Losanne oli eka jengi silloin Pohjois-Amerikan jälkeen ja siellä meni 4 vuotta. Sitten siirryi Langnaahun ja siinä eihin sitten 2 kautta pelaa ja sitten tosiaan siinä oli jo sen toisen kauden syksyllä, kun voitettiin se 19 mestaruus niin Suomen kanssa, niin silloin jo alkoi syksyllä tulee kyselyjä Magnitogorskista, niille loukkaantui joku siellä, ne yritti saada mua kesken kauden. Ennen kuin se tuli nyt tähän se KHL, joo, nyt sori, mä sekoisin niin, tuossa, joo, sä tulit sieltä NRistä sitten Sveitsiin, joo kyllä. Niin, että et siinä syksyllä yritti kosiskella ja sitten me tehtiinkin kokonaan uusi diili sen kauden aikana sitten Langnaankaan, mutta siihen laitettiin kuitenkin sitten silloin niin toi KHL-pykälä agentti se jostain niin kuin keksi siihen kaivaa ja silloin ne varmaan mietti siellä Langnassa, että lyhyen vaan tämä, ettei se varmaan mihinkään täällä lähde. Ja se oli ihan iso summa, että se oli 300 000 frangia, mitä Magnitogorski joutui kuittaa siitä Langnaalle, että ne sai mut niin kuin sinne. Sehän oli molemmin puolinen hyvä diili tavallaan, että seura sai kompensaatio ja sitten itse sai, mutta sitten meni toissa kausi siellä Magnitogorskissa ja no ei sillä kauaa, en ihan joulua nähnyt siellä, mutta siinä
joulukuun alussa sai sit kenkään ja sitten tota, no silloinkin itse asiassa täytyy maajoukkueelle kiitosta antaa, että silloin pääsin vielä, muista soitin Jukalle, kun sain potkut, että sä oot pyytänyt mut tohon Moskovan turnaukset, että voinko mä silti tulla sinne, vaikka mulla ei ole jengiä, niin sä oot, eihän se mitään meinaa, että tänne vaan. Ja kun mä ajattelin, kiva, jos saa ihan vähän reeniä ja peliäkin tähän, niin voisi näyttää jollekin, niin kuin, että mä oon vapaana täällä. Että. Niin, niin. No pääsin siihen Moskovan turnaukseen ja pelit meni hyvin ja muuta, niin sitten tulikin siinä Kasanista sit tarjous loppukaudeksi. Ja sinne sitten, ja meillä oli pirun kova porukka siellä, että se oli, niinku, se oli kova pettymys, että ei päästy Kakarini finaaleihin asti ihan, mutta tota, lähellä se oli siellä, että seiskapelissä hävittiin. Ja Omskille, joka sitten kuitenkin voitti mestaruudenkin ihan sitten loppujen lopuksi, mutta oli kyllä mielenkiintoinen värikäs kausi Venäjällä, että tuo koronahomma tietysti vähän vesitti sitä hommaa, että se oli aika erilaista, mitä niin kuin varmaan normaalisti olisi ollut kohdalla arki siellä sillä tavalla, että se oli aika lentokone, hotelli, jäähalli, takas kentälle seuraavaan paikkaan ja näin poispäin, ja paljon oltiin niin kuin oikeastaan vaan oleskeltiin, niin kuin, että ei silleen päässyt sitä Venäjää oikein näkemään. Että se oli vähän sillä lailla pettymys, kun se korona siellä kovia sulkuja aiheutti ja muuta. Niin tota, sitten vähän keväämällä Kasanin aikaa, niin siitä alkoi vähän paikat aukea ja pääsi niin kuin sillä lailla näkemään niitä venäläisiäkin ihmisiä ja sitä kulttuuria vähän enemmän. Että se vähän sillä lailla harmitti, että ei semmoista ihan koko Venäjän kokemusta saanut. Että semmoisen vähän pintaraapasun siitä, että millaista se on asua ja elää siellä, mutta tota, olihan sekin eräänlainen kokemus, että sairaalla tavalla nautin kyllä siitä silleen, että se oli niinku, siellä se voiton tavoittelu on jotain aika ihan toisessa sfääreissä, mihin mekin ollaan totuttu, ja että vaan se voitto ja huippusuoritus kelpaa, että tota, tai sillä väliä miten se voitto tulee, kunhan se tulee, että se niinku voitto ja tappio ero siellä on niinku, se on niin valtavaa, että kyllä se niin kuin oli hieno nähdä sitä kulttuuria, kun halutaan oikeasti menestyä. Ja sitten se tietysti maksaa vielä sen, että ukkoa lähtee pihalle ja uutta tulee tilalle. Ja sitäpä sittenkin maistaa. Että tota, mut olihan sekin sillä tavalla hieno kokemus, vaikka vaikeahan se oli sillä olla koko vuosi perheestä erossa. Että se oli niin kuin tavallaan pikkuskidi ja vaimo oli sit Suomessa sen aikaa muuta, että tavallaan se oli se arki aika erilaista, kun oot tottunut ensin pienen kanssa elämään, mutta sitten lähdetkin yhtäkkiä ja sitten kaivelet vaan munia jossain hotellissa tai kämpillä ja kattelet sarjoja, niin tota, kyllähän se niinku välillä vähän tylsäksi mennessä käydä, mutta tota, onneksi sielläkin oli sitten olikin nuoria lammikko, oli alkuun samassa jengissä ja muuta, niin siinä oli kiva tota, kommuuni meillä siellä, missä asuttiin isossa kämpässä ja muuta, että oli onneksi siinä seuraa sitten, että ei ihan kuollut tylsyyteen. Joo, kyllä se ehkä pelkkien natiivien kanssa se olisi voinut olla aika karu kokemus. Hyvä, että oli suomalaisia pelikavereita mukana. Kyllä joo, ei ne paikalliset, ne vähän valikoivasti sitä englantiakin puhuu, aika monet sitä osaa, mutta sitten niin kuin osa ihan tietoisesti ei sitten välttämättä halua puhua sitä, että mutta onneksi sitä aina jengestä löytyi sitten kuitenkin. Monesti oli niitä, ketkä oli käynyt vähän rajojen ulkopuolellakin joskus katsomassa elämää, niin sitten ne vähän, niillä oli vähän laajempi käsitys tuosta maailmankuvasta, niin monesti niiden kanssa synkkasi tosi hyvin sitten, kun ne niinku osasi vähän asettua sen ulkolaisen saappaisiin ja monesti. Niin, niinku, kyllä sielläkin niinku, hauskoja tyyppejä pääsi tapaan ja tutustua. Kyllä, varmasti. Mun on pakko kysyä vielä siinä ennestä Venäjä katsoa, kun tuli toi maailmanmestaruus. Ja siinä oli kuitenkin aika pitkä putki Suomellakin, että ei oltu voitettu silloin 2011 ja nyt sitten heti perään silloin pari vuotta sitten. Niin minkälainen se oli? Siis mä itse asiassa olin itse kauppatorilla silloin katsomassa. Mä asun silloin stadissa ja tuli ihmettelemään juhlia. Musta tuntuu, että semmoista sirkusta mä en ole nähnyt herran aikoihin missään. Oliko se jollain lailla erilainen tai spesiaali se pari vuoden takainen kuin mitä nyt oli tänä vuonna, tai taas kerran ehkä tyhmä kysymys, voiko niitä verrata, niitä mestaruuksia toisiinsa? No kyllä noita voi verrata ihan hyvinkin siinä mielessä, että tota, niin kuin sanoit, niin olihan sehän oli kunnon jytky silloin se 19, että eihän silloin, niin kuin, eihän mekään ihan rehellisesti sanottuna, niin kuin, kun turnaukseen lähdettiin, niin kyllähän me niin kuin, lähdettiin vaan vähän niin kuin katsoa, miten tässä käy.
Mutta sitten kun me siinä, tiedätkö, huomattiin, että hetkonen, mehän voitettiin nuo melkein 5 viimeistä reenipeliä ja tiedätkö, turnaus aloitettiin, niin voitettiin Kanada ja tiedätkö, voitettiin myös Slovakiakin siinä vai miten ja sitten Jenkeille jatkoajalla ja sitten miettii, että no perkule, että meillähän itse on aika hyväkin joukkue tässä, että kun tälleen pelataan, niin tota, sitten se alkoi pikkuhiljaa siinä niinku vähän kasvaa se homma, että hetkonen, mehän voidaankin pärjätä täällä ja alettiin itsekin vähän niinku uskoa siihen, että niin olihan se sitten, kun se ihan päätyy asti meni ja sitten ne joukkueet, mitä pystyttiin kairaan, että siinä oli kuitenkin lopussa Ruotsi, Venäjä ja Kanada, että siinä ei jäänyt sitten epäselvyyttä, että jos niistä tuut voittaja, niin sitten oot kyllä niinku paras, että kyllä. Niin silloin kyllä se niinku varmaan se, kun sanoit siitä, että oot ollut paikan päällä, niin kyllä se tuolla Helsingissä seuraamassa sitä, niin olihan se niinku, olihan se jotain ihan hullua, kun me tultiin sitten Suomeen. Että. Siis mä muistan, siinä oli semmoinen kohta, ainoa, siellä oli yksi Suomen kansallinen, ketä mun kävi sääliksi. Muistan, me katsottiin siinä torilla vielä ja kuvattiin, että siellä on jätket jo lavan takana piilossa ja kamerakuva screeneiltä näkyi. Juontaja tuli siihen esiin ja on valmiina ottaa mikin ja huutamaan, hei nyt hyvä yleisö, että kättä yhteen. Toivottakaa seuraavaksi lauteille Nelli Matula. Ja Nellillä oli siinä viimeinen veto ennen teitä. Ja mä muistan vielä, yksi kaveri veti kessua siinä vieressä ja siltä putosi rööki suusta ja se rupesi huutamaan, että nyt Jumala, laita se merkä tänne ja lävä. Se oli niin kuin kauhean painepaukku kohti laudetta. Siis se mä olin unohtanut tuon, mutta muistan hyvin tämän tota, että ollut ainut kukaan niin kuin oli tota samaa mieltä. Että. Ja Nelli veti hyvää. Siis sanotaan, että se niin kuin ihan hienosti laulu, mutta se oli tekemätön paikka. Niin kuin se, että ne ihmiset halusivat, ne kiusattiin jo valmiiksi. Joo, siinä vähän joutui, vähän ehkä huonoa rakoon, mutta joo, niin kuin, ei sitä, niin kuin, se oli jotain ihan, ja totta kai kun eka kertaa tolleen olet maajoukkueen mukana, eka arvoturnaus se sitten heti nasahtaa tommonen, ja sitten just se, kun kaikki kadut on, tiedätkö, lyöty säppiin silleen, että me tullaan kentältä niin kuin hotellille, ja tiedätkö, meillä on saattuet, ja tosiaan siinä ei edes liikenne niin kuin mennyt muuta kuin me, niin olihan siinä silleen aika johtajaolo, että hetkone, että mitä tällä niin tapahtuu. Ja tosiaan sitten kun sinne pääsi sinne, oliko se Kaisaniemi puisto, niin tota, mietti sillä että kun näki se ihmisen mereen siitä, niin se oli niin kuin jotain sillä että tämä on niin kuin, siis jotain ihan jäätävää. Että ei sitä tule kyllä koskaan unohtaa, niin kuin, että, kun kaikki oli silleen uutta ja tavallaan, että ollut kokenut semmoista. Semmoista ja tota, sitten kun se oli tuommoinen vähän tuhkimotarina joukkue, että kukaan ei oikein uskonut meihin ja sitten tota, ei itsekään aina välillä uskottu siihen, niin olihan se jotenkin tuommoinen hyvin suomalainen. Kyllä. Että sille varmaan ihmiset oli helppo samaistua tuommoisen joukkueeseen, että vähän underdogina tuut sieltä ja tota, rävätät kaikki kumoa ja otat kirkkaammat pois ja tuut Hornettien kanssa kotia sieltä, niin tota, ja mörkö paino kaikkiin ratkaisupeleihin, käytännössä ratkaisuvan maali. On se uskomaton kaveri kyllä. Että. Missä vaiheessa te itse aloitte uskoon siihen? Mä muistan, kun me katsottiin kotona niitä pelejä, ensin oli se ruotsipeli, ja poika Viljo, joka istuu tuolla, kahtelee ja kuuntelee, niin oltiin melko varmoja, että tämä ei niin kuin hyvin pääty. No, voitto nasahti. Seuraavaksi tulee vastaan Venäjä. No, tätä ne ei ainakaan voita. Ei jumakaan, niinhän sitä tuli voitto ja Kanada ihan puhtaasti 3-1. Ja taisit olla sinä, joka teki sen viimeisen maalin siihen loppuun. Niin tota, missä kohtaa siinä teillä itsellä kirkastui se, että nyt me otetaan se poika sieltä kotiin? En mä tiedä, mulla semmoinen fiilis, että se siinä pikkuhiljaa niin kuin turnauksen edetessä, se oli semmoinen, niin kuin, teekö, se vaan lähti kasvaa siitä niin kuin siellä joukkueen sisällä. Kyllä semmoinen, oli meillä niin kuin hemmetin kova itseluottamus jostain syystä. Ja sitten Jukka on kyllä siinä niin kuin ehdotonta eliittiä, että sitten kun se niin kuin aistii sen hyvän flow ja sen, niin se osaa niin kuin oikealla tavalla tukea sitä joukkuetta siinä, että se ei niin kuin, sitä ei saa katkeamaan. Niin kuin, että kun sä pääset siihen tiettyyn tilaan siinä pelissä ja se kokoonpano on aika lailla sitten asettuu vähän omiaan siihen, että löytyy ne hyvät roolit kaikille ja muuta. Ja mutta kyllä se varmaan se Ruotsin peli, kun me tultiin sieltä takaa ohi ja tasoihin. Ja sitten kun Manninen ratkaisi sen jatkoilla silloin, niin
kyllä varmaan sen jälkeen tuli semmoinen, tiedätkö, vielä joka jätkä kasvoi se 10 senttiä, tiedätkö, ja vähän rinta oli rottingilla siinä, että, niinku, että nythän meillä ei ole niinku mitään menetettävää, tiedätkö, että mehän voi lähteä ihan voimielin tuonne junalla Bratislavaan ja tota, ei meidän tarvinnut ressata mitään, niinpä, tiedätkö, että ja sitten sä meet siihen ja mietittiin vaan, että vetän tälle samalla lailla, että turhautetaan tuosta tota, venäläiset ja Lankinen seisoo päällä, niin katsotaan, mihin se riittää. Ja kyllähän se riitti. Riitti. Että tota, viimeistään siinä vaiheessa, kun se Venäjä kaatui, niin kyllä me sitten niinku, kyllä sit sen jälkeen kaikki niinku oli, että eihän me voi lähteä enää niinku, vaan sitä, että no, otetaan mitsku. Niin, peruutellaan niinku, se hopea siitä kotiin. Mutta kyllä niissä pudotuspeleissä niinku lähti sitten kirkastua, että hetkone, että nyt kun täällä ollaan, niin yritetään nyt ihan päättyvästi vetää, mutta tota, noita välillä vaikea silleen pukea sanoisi, kun ne on semmoisia vähän, että mitä sä aistit siellä mm-hmm. sitten vaan tietyissä jutussa valmennuksesta ja pelaajista ja muista, kun se vaan alkaa se semmoinen oikeanlainen flow tulee sieltä, niin sitä on vaikea sillä tavalla kuvailla, että miten se näkyy ja missä se näkyy, mutta se vaan tulee semmoinen, sä aistit, että tiedätkö, yhtäkkiä se mörkö vaan luistelee kovempaa ja yhtäkkiä se laittaa sen kiekon sisään, kun se saa paikan ja tiedätkö, se vaan on semmoista niinku, kaikki vaan niin, onnistuu. Niin. Mm. Joo, ja sitten tota, mun mielestä siinä 19 mestaruudessa oli yksi kovimpia, Twitteriä tuli taas seurattua silloin, niin isoverisi Jussihan kirjoitti sinne, että miten se menikään, onneksi tuli neuvottua tuo mailan lapaa sulle, tai miten, vai mitä se laittoi, oliko se jotenkin, että se on pelannut sillä samalla lavalla vai miten? Joo, siis isoverin kanssa sama käyristys meillä on, että tota, silloin junnu aikana, kun alkoi tulee nämä katoa, One Pieceit, eli nämä siis niin komposiittimailat, niin silloin ne oli kuitenkin suhteellisen uutta ja oli jo silloin hemmetin kalliita, niin tota, eihän kaikilla niihin ollut varaa, mutta sitten Jussi palasi Jokereissa silloin, niin siellä ei varustebudjetit ollut niin tiukkaa, niin tota, se toi mulle muista 10 semmoista Vectori CCM, semmoista sinistä, ja ne oli silloin niin kuin maailman ykkösmailoja, niin tota, ai juman kautta, kun ne oli niinku niillä polleilla, kato sit menit hallille ja sahasit siitä ja tiedätkö, ei monella ollut niitä ja no sieltä on sitten kato tottunut siihen käyristykseen ja muuta, niin sitten on käyttänyt sitä hänen lapamallia, mikä on itse asiassa Jarkko Klaadi niinku alkuperäinen. Ja no Klaadi on löynyt semmoisen. Joo, ja sitten Jussi on sitä vähän muokannut, että se on niinku sen takia Pesonen nimellä on löytynyt sit jostain. Joo. Noilta mailla tehtaalta, mutta tota, Klaadin se ihan alkuja on. No niin. Joo, se olikin tuossa, mä silloin vaan selailin sitä Twitteriä, niin se oli kirjoittanut heti sen mestaruuden ja ratkaistua sinne. Et hyvä, että tuli jossain vaiheessa. Jos hyökätään viime kauteen, niin sinne tuli vielä kanssa aika paljon menestystä. Nyt on hehkutettu. Tuli olympiakultaa ja tuli MM-kultaa. Pystyykö taas tai toistamiseen MM-kultaa. Minkälainen se olympiaturnaus oli? Mitä siitä jäi mieleen? Ja se oli kyllä erikoisuuksien tilaisuus se kyllä, että se, tota, se koronasekoilu siellä ja jo ennen sinne lähettäisi, kun äijä putosi siinä. Eikö ensin tuli lista vähän niin kuin, että ketä on lähdössä sinne ja sitten yhtäkkiä kokoonnutaan, niin sieltä puuttuu joku aika montakin jätkää, ketä siinä listalla oli ja sitten niin kuin, että vaan on nosahtanut posit siellä, niin ei pääse edes koo reissuun ja no sit ketä pääsi, niin sitten, että miten kun pääset sinne, että semmoisen koronapelon kanssa siellä niin kuin elettiin jo ennen ja siellä sen aikana, että oli se niin kuin erikoinen, siinä mieleen just mieleenpainuva, että kun se oli semmoista omalla tavallaan aika ressaavaa aikaa, vaikka sit tavallaan sit toisaalta tosi hienoa aikaa, mutta semmoinen, niin, oli siis kyllä niinku erikoinen reissu, täytyy sanoa, että siis koko se konsepti, että olihan se niinku olympia, kaikki ne avajaiset ja muut, kun se niinku oikeasti sitä historiahaviana siellä pystyt niinku aistiin ja muuta, että niinku sitä olympiakylämeininkiä ja kaikkea, että kun ei ollut tuommoista kokenut ennen, niin, niin olihan se hienoa päästä niinku ylipäätään siis osallistumaan olympialla, sitten kyllä mä olympialaisiin pääsyäkin pidän jo jonkin tason meriittinä kuitenkin, että vaikka ei sieltä menestystäkään olisi tullut, niin se olisi ollut henkilökohtaisesti jo ylipäätään, että sä et joskus päässyt semmoisiin karkeloihin, mutta sitten tietysti vielä, että me
menestyttiin siellä, niin sehän oli niinku, sanotaanko, että ilman sitä se olisi kyllä ollut aika paska reissu sitten loppupeleissä, että kun ei siellä niin paljon pystynyt nauttimaan kuitenkaan siitä tavallaan, kun tiedätte kiinalaisten asenteen koronaa, että sieltä yksi putoo, niin lyhyen koko kaupunki kiinni ja hakataan lankut oveet, kukaan pääsee kauppaan ja kaikki vetää niissä smurfipuvuissa siellä ja spreijaa parkkipaikkoja ja desinfioi siellä, niin kun, että sä mietit siinä, että mitä täällä niin tapahtuu. Että eikö siinä ollut Jussi ja Mörkökin vielä karanteenissa siinä? Oo, kisat alkoi. Ja sitten Varulta ne vietiin kato lanssilla sinne, ei voi millään henkilöautolla viedä, että piti ambulanssilla viedä sieltä. Oli niin kuin hyvin siis erikoinen tapahtuma, mutta sitten taas suomalaisille se varmaan toimi siinä meille, että kun me oltiin niin tiivisti sitten vaan sen oma joukkueen kanssa, niin kyllähän siinä niin kuin se ryhmähenki väkisikin niin kuin tavallaan, että kun siinä oli oikeanlaisia tyyppejä valittu joukkueeseen, niin totta kai se oli tosi tiivis se meidän ryhmä, että kyllä. Versus esimerkiksi nyt MM-kisoihin, että se oli paljon ihan erilaista se kisa-arki, koska niin kuin siellä me oltiin koko ajan yhdessä ja aina samalla kyyillä joka paikka ja takaisin ja nyt oli kuitenkin sillä tavalla vapaampaa, että niin kuin saat käydä kotona tai kaupassa tai mennä vaikka elokuviin, jos haluat, tai ravintola, mitä vaan, että siellä vaan se oli sitä paikasta toiseen ja syyä ja nukutaan ja reenataan ja pelataan ja tavallaan, että se, niinku, se oli niinku kyllä, no Kiinasta jäi sellainen fiilis, että en lähde kyllä vapaaehtoisesti sinne, jos se ihan pakko on, niin koskaan enää. Että se oli kyllä niin karu kokemus, että kyllä siellä, niinku, no, siellä pitää käydä, niin sitten niinku, niin. Sitä on vaikea kuvailla, mutta se, siellä ei, niinku, se oli välillä aika ahdistunut olo. Ihan varmasti. Että se ei niinku, mitä täällä taas sitten länsimaailmassa, niin miten ihmiset saa elää ja minkälainen niin kuin tavallaan semmoinen yksityisyyden niin kuin turva täällä on, niin oli se hämmentävää, mutta totta kai upea kokemus meille, että sitten kun sieltä päästiin niin kuin voittajina kotiin, että olihan se sinne meille, niin eihän tuommoistakaan reissua ikinä unoha, että ei varmasti. Kyllä se jäi tuonne muistoihin. No siinä meni sitten pieni tovi seurapelejä ja sen jälkeen sitten MM-leiritykseen ja no varmaan ennakkososinkin paineet oli aika kovat, koska ihan taatusti koko Suomen kansa otti, että nyt sieltä tulee Tampereelta sitten taas kultaa. Oliko näin? No kieltämättä sen olympialaisten jälkeen, niin sitten oma seurajoukkue, niin ties vähän, että ei päästä playoffeihin, niin siinä on aika vaikea lähteä niin kuin motivaatiota hakea, tiedätkö, tuli sellainen henkinen, vähän kun olet pärjännyt ja sitten menet sinne ja sitten olet toiseksi viimeisenä sarjassa ja tiedät, että pääset playereen, niin miettii sinne, että on tämäkin touhua ja tavallaan, niin sitten siinä tuli semmoinen vähän henkinen notkahdus itsellekin siinä ja no sitten pääsi kotiin ja vähän niin kuin muuten ja sitten aika aikaisin Jukka sitten pyyti tonne mukaan ja muuta, niin sitten sitä mietti, että no, että kun oma tuo seurakausi jäi niin lyhyeksi, että lähdetään nyt ja kotikisat, että näitä ei välttis tuu. Eihän silloin tiennyt, että heti seuraavana vuonna on niin kuin taas kotikisat, mutta silloin mietti, että kotikisat, että aika siisti kokemus niin kuin itselle ja sitten kaikille läheisille ja kavereille ja muille, että kaikki kuitenkin ei ole kovin moni nähnyt mun pelaavan sitten taas livenä niin kuin hirveästi, niin siinäkin meillä on siisti päästä pelaamaan Suomessa ja muuta, niin mutta toi oli taas sitten omanlaisen prosessi toi, että aika pitkä toi leiritys ja että siinä suhattiin ensin Tanskaa ja sitten vähän Suomi viikkoa oltiin Joensuu, Kuopio, sieltä tsekkeihin, sieltä Ruotsiin ja sitten vasta Tampereelle, että siinä suhattiin Helsinki-Vaikoskin väliä liiton laskuun Pirssillä jonkun verran, että se oli se niinku kovaa rokkia sille, että sä käyt vähän niinku kalsaripyykillä kotona ja lähdet taas. Mut niin, oli tiukka setti toi, mutta kyllähän siinä kunnossa oltiin taas, kun oltiin niinku reenattu ja pelattu, että kyllä me aika hyvässä tikissä oltiin, että sit taas tohon kotiturnaukseen lähittäessä, niin kun joukkoja lyötiin lukkoon, niin eihän meillä ollut kuin yksi tavoite. Ja se oli niinku aika selvä tavoite, että ei siinäkään niinku taas
No ehkä jos finaali olisi päässyt, niin se on, ihmiset olisi varmaan antanut meille anteeksi, että niin kuin, no, se nyt oli ihan ok, että kuitenkin finaaleihin pääsitte, mutta kyllä me niin kuin voittoon lähdettiin, että kaikki odottaa ja itse odotettiin sitä, että eihän se mikään helppo paikka ollut, että no, jos sä tiedät Norja-pelistä lähtien, että niin kuin, vähän niin kuin, no ei näillä peleillä nyt, kunhan päästään sinne vaan jatkoon, niin sit se alkaa taas merkkaa, että on sekin omanlaisen kokemuksen, kun sä siinä tahkoot se alkusarja ja sit tulee se yksi peli ja sit se on joko tai, että tota, kovien paineiden kanssa sitä pääsi niin kuin taas painii tuolla, että mut ehkä se aikaisempi menestys vähän tuonut tuolle Suomen maajoukkueelle ja pelaajille ja johtoryhmälle ja kaikille, niin aika kovan semmoisen rauhallisuuden ja luoton siihen omaan hommaan, että tota, kyllä siellä montakin tilannetta turnauksen aikana olisi voinut olla, että meillä olisi sormi mennyt suuhun tai alettu jäätyille tai panikoimaan tai hermoilleen, niin tota, olihan se noiden odotusten kanssa, niin olihan se vitsin kova suoritus, että sä pystyt tuommoisen kuitenkin jonkunlaista kotikisakiroustahan tässä niin kuin jääkiekossa on ollut, että ei niitä kauheasti ole kotimaassa pystytty voittamaan. Niin. Suomessa tämä oli ensimmäinen. Ruotsissa on vissiin ollut kerran. Olisiko kanadalaiset on joskus voittanut aika Kanadassa ja venäläiset tai neuvostoliittolaiset siellä. Mutta. Pakko kysyä, mitä sä kelasit siinä, kun lyödään tota, niin jatkoajalle M-finaalissa, lyödätte kolmikoita siihen kentälle ja sitten lähtee Pesonen siihen kolmelle pelaamaan siinä. Tota, siinä niin mitä sä niin mietit siitä, koska se 3-3 siellä jatkoajalle, niin minun mielestä pitäisi kieltää, mutta niin kuin, mitä siinä oikein päässä kävi? No kyllähän se, ja sitten se on paha, kun siinä oli kato erätauko vielä. Niin. Ihan normia, ei kyllä. Mikään jää niin kuin, tavallaan mainoskatko, vaan että ihan koppii ja tiedätkö, sit se, ehit siellä sen tiedätkö, 17 minuuttia katsot kellosta. Voi vitsi. Jaha, se on yksi paikka suuntaan tai toiseen ja tota, se on joko pytty käsille tai sitten lähdetään niin kuin itkien pois täältä. Että, tota, kyllähän siinä niin kuin kaiken näköisiä sen skenaariota päässä niin kuin kerkee miettiä ja niin kuin suuntaan ja toiseen, että miten tässä niin kuin käy. Ja, en mä tiedä, kyllä se siinäkin jotenkin aisti, että kopissa on niin kuin tosi rauhallista ja ei siinä niin kuin kukaan sillä lailla... Niin kuin, niin, tosi semmoinen luottavainen fiilis siellä, rauhallista oli, äijät höpötteli ihan niin kuin normaalisti ja sitten kun mentiin siihen, niin alkoi se jatkoaika ja sitten sanoi kuitenkin aika aikaisessa vaiheessa pääsin kentälle siinä, että olisiko se armeijan kanssa ollut sitten, vaikka kenen kanssa menin, niin tota, kyllähän sitä miettisi, että isäätä, nyt toi kantapiikin tiekko tuohon omalle siniselle ja siinähän meinasi käydä vähän, kun Parsali lähti sieltä keskellä matkaille ja lähti viemään mua niin kuin ulkokautta ohi ja mietin siinä, että tota, onneksi on takaperin luistelu oikein sen verran harjoiteltu, että en tota, ihan hyytynyt siihen, mutta kyllä siinä mietti tuli, minkä kärkin veivi se nyt vetää tosta ja joku, tiedätkö, että se vetää mut ihan kahville siihen. Ja, et kyllä sitä, niin kuin, kuitenkin se joudut sitten hyökkääjänäkin niin isoa aluetta puolustaa yksykkösiä, mitä taas ei sitten hyökkääjänä hirveästi tuu, niin onhan se silleen vähän kuumattava paikka. Niin mutta sitten taas itse olen sitä mieltä, että mä suosin tota enemmän kuin rankkarikisaa. Että, no mä oon siitä kyllä samaa mieltä. Joo. Että tota, siitä on niin kuin tykkään, että se mieluummin ratkaistaan noin kuin se, että ja ymmärrän sen tavallaan sen formaatin, kun on turnaus, niin se halutaan, että siellä ei 4 asti aamulla pelata, niin tota, totta kai se 5-5 olisi ihan se ultimaattinen, niin kuin, että ratkaistaan kumpi on parempi, mutta sitten taas viidettähän tuokin on ja se pitää saada se pelipakettiin ja kyllä. Lähetykset poikki jossain vaiheessa tuonne tota maailmalle, niin tota, mutta onhan se karu tapa sillä, että sitten turnaus jää kiinni niin kuin jostain yhdestä 1-1 tilanteesta, jossain niin. 3-3 tai just joku jäähy ja sitten kaveri tekee siitä, niin onhan se karu. No, kun sä kaadut siinä, niin se on automaattinen vähintään 2-1 hyökkäys. Niin, juuri niin, näin. Tai ammut rännistä ohi ja joku kaatuu siinä tilanteessa tai jotain vastaa, kiekko pomppaa vaan tuosta yli ja kaveri vähän haistaa, niin se on heti niin kuin joku vaarallinen tilanne. On se niin kuin... Mutta sitten taas ehkä hyökkääjänä kyllä niin kuin sytyn noihin, että niin kuin siinä on se, että se tilanne muuttuu niin kuin tosi nopeasti. Että sitten niin jos sitä pelataan, niin silleen rohkeasti, että se ei mene ihan niin kuin pallonhallinta tyylisesti, niin, tota, niin kuin joskus olette varmaan jatkoaikaa nähnyt silleenkin, että sitä vaan haudotaan ja palautetaan maalivähille ja
vaihdetaan, mutta jos sinne oikeasti yritetään tehdä maalia, niin tota, on se ihan nasta pelaajallekin siis sillä. Ainakin itse tykkää, että siinä on niinku oikeasti se momentumi, että jos nyt saisi yhden paikan, niin tässähän voi niinku ratkaista tämän homman tai muuta. Että niinku on se sillä ihan semmoinen, itse koen sen ihan hienona tilanteena, vaikka niinku on se pirun karu sitten, jos se menee toistepäin, niin kyllä se ketuttaa. Kelasitko yhtään siinä, että kun kolmikkona lyötiin armian kanssa kentälle, ja kuka teillä oli pakkina vielä? Kukahan siinä olisi ollut? Lehtonen tai... Niin. Tai joku, en tiedä, mä en muista yhtään, mutta kävikö mielessä ollenkaan siinä, että no niin harmi, että aikoinaan ei tänne Tuokkola oli ihan hilkulla, ettei Jypin peihin päästy, ja nyt tässä nyt sitten pitäisi kivuta laajan yli, että on niin kuin oikeastaan on kolmas. Missä, onko Tuokkola katsomassa tällä? Kyllä, siinä totta kai sitä niin kuin herkutteli siinä just erää tavalla miettiä, että vitsi, että jos sä saat yhden paikan, niin nyt kannattaisi tehdä, että niin kuin... Tiedätkö, että kansallissankari niin, että kyllä se niin kuin jonkunlaisen eduskuntahomman saat uran jälkeen, jos nyt tässä naulaat häki, että kyllä joku äänestää sinne, että niin kuin, kyllä Mannisesta jonkinlainen niin kuin... No lähes presidentin no, paikkaa. Niin, ja Manni ja vuoden me naiset, niin vuoden mies sillä vaiheessa, kun se herkistyi erittäin loistavasti Paula Vesalla laulu niin siinä Finlandin, mutta se herkistyminen siinä, kun sillä tuli kaikki niinku ulos, niin se on niinku se Teppo Nummisen Torino itkemisen kanssa, niin se on vuoden mies. Kyllä, mutta onhan se niinku, niin, totta kai sitä urheilijana miettii, että niinku, on se nätti ratkaista tuommoista peliä, mutta ei se sitten taas, kun se peli niinku siinä lähtee, menee ja muuta, niin että se siinä sitten mitään mietit, sitten sä vaan pelaat sitä. Kyllä. Tavallaan, että Mutta totta kai se käy tilanteita läpi päässäsi vähän niin kuin semmoista mielihallintaa ja semmoista, että vähän käy tilanteita niin kuin tämmöistä mielikuvaharjoittelua läpi, ainakin itse käytän semmoista, niin totta kai sitä niin kuin miettii erilaisia tilanteita, mutta ei se sitten, kun se peli siinä menee ja muuta, niin sitten sitä vetää vaan vaistolla ja niin kuin ei siellä sit ole aikaa paljon mietiskellä mitään. Niinpä. Ja hyvinhän se sitten päättyi. Manninen naulas sen ylivoimalla. Ja sen jälkeen lensi kypärää ja hanskaa, ja nyt on pakko kysyä viimeinen kysymys, sen jälkeen me päästetään sut menemään. Oliko Kortelaisen Kölli hoitanut nyt juhlajuomat? Huhu kertoo, että edellisen mestaruuden aikana olisi ollut kopissa aika kuivat eväät, niin oliko nyt paremmat? Oli kyllä, oli hyvin järjestetty, että oli heti jokaisen paikalla oli ihan oma pikkuputeli, ja sitten oli semmoinen jäätävän kokoinen, varmaan ton kokoinen leka. Mutta sitten siinä kävi semmoinen ongelma, että me ei saatu sitä korkkia auki, että joku katsoi sitä, mä en tiedä näkyykö sitä missään lähetyksessä, mutta kyllä se sitten se lopuksi jollain porakoneella vai millä se saatiin auki. Kairas se auki. Niin, mutta oli kyllä hyvin hoidettu, ja Kölli on kyllä kova äijä tuossa joukkueen johtajan hommassa. Ihan varmasti. Nyt me lyhyen tämä homma pakettiin, päästetään Harri lähteen tästä seuraaviin haasteisiin. Toivotaan pitkää uraa ja toivotaan, että nähdään sut ja Sami joskus vielä Jypin nutussa mielellään kohtuun lähitulevaisuudessa. Kiitos tuhannesti, että pääsit tänne käymään. Ja onko jätkillä jotain lisättävää? Ei muuta kuin huippujuttu, kiva. Suuri kiitos, että tulit tänne jutun. Aurinko paistanut tuossa. No nimenomaan. On tullut 10 astetta ja 100 vettä, mutta tämä on tämmöistä näin juhannus lähestyy. Juurikin näin, Suomen kesä. Niin, mä haluaisin voida vaikka kuvata silleen vielä, että käydään uimassa ja tullaan takaisin tähän. No tuossa on vaan kamera rullata. Tuossa olisi ollut sauna. Haulikoita näin tässä. Grillit ja savustimet rannassa olisi mennyt jotenkin eri tavallakin, oltaisiin saatu tämä tehtyä. Aamu 4 astia oltaisiin tempastu tässä näin, ja sitten vene vaan ja satamaan. Niin on. Sitten olisi voinut vaan käydä niin, että kaikkea maskua ei voisi pistää ulos, mutta mutta joo, oli kiva käydä rupattelemaan, ja täytyy myöntää, että en ole siis teidän jaksoja kuunnellut yhtään, että on ne tullut esille tuolla, mutta en ole vaan, nyt on viime aikana ollut kyllä, niin kuin, en ole oikein kuunnellut mitään, niin kuin, että no. Täytyy sanoa, että on vähän niin kuin, paljon kaikkea kuuntelematta ja näkemättä, mutta täytyy teidän settejä käydä kuuntelemaan, ja toivottavasti näitäkin horinoita joku jaksaa nyt sitten käydä kelaille. Kyllä mä luulen, että tällä saadaan aika mukavat katsojaluvut, ja onhan se tuommoisia kesäiltapäiviä ja luppapäiviä, niin voit kuunnella. Ollaan kuitenkin Keski-Suomen johtava jääkiekko-podcast. Niin, ja ainut, joka tekee alasarjoista, kakkostivarista. Juurikin. Joo, muista. Mutta hei, nyt lyödään purkki. Kiitos. Hei, kiitos. Kiitos. Kiitoksia.